Tässä sitä nyt ollaan aika lailla täysin samassa paikassa kuin 524 päivää sitten tulleessa videossa. Tuolla on samat pahvilaatikot taustalla. Silloin mä olin just muuttanut tänne, musta oli just tullut lahtelainen. Ja nyt on aika sanoa hyvästi tälle asunnolle, tälle mun ensimmäiselle omalle kodille. Tää kaikki tässä on mun ensimmäistä omaa kotia. Tää oli niinku se paikka, jonne mä muutin pois mun porukoitten luolta. Musta tuli silloin lahtelainen ja mä pääsin tutustumaan siihen, että mitä on asua yksin, mitä on itsenäistyminen. Mulla alkoi koulu, mulla alkoi opinnot, mä sain uusia ystäviä. Ja se oli silloin kaikki tosi uutta, jännää. Ehkä tietyllä tapaa jopa vähän pelottavaa, mutta se oli tosi siistiä. Ja tässä 1,5 vuoden aikana tähän asuntoon on mahtunut ihan älyttömästi muistoja. Mä oon unohtanut 2 kertaa avaimet kotiin, kun mä oon lähtenyt ulko-ovesta. Mä oon etsinyt varmaan 20 minuuttia saunaa silloin, kun mä muutin tänne, koska mä en tiedä, missä se oli. Mun ensimmäiset omat tuparit, jotka mä oon järjestänyt täällä. Illanistujaisia. Keskellä yötä mä oon laulut täällä karaokea. Tänne on mahtunut ihan järjettömästi kaikkea. Videon kuvauksia, niin kun kaikkea mahdollista. Kaikkea aika ihanaa. Ja nyt tää kaikki, mitä täällä on tapahtunut, on aika lailla pakattuina noihin laatikoihin. Ja nyt on niin kuin aika jättää hyvästit mun ensimmäiselle omalle kodille. Mut ei kai siinä, tänään on lauantai, meikäläisen viimeinen kokonainen päivä täällä. Huomenna sunnuntaina noi laatikot kannetaan autoon. Ja sit on aika huristella kohti uutta kotia ja jättää tämä asunto muistoihin. Pitkä päivä takana, mutta muut on nyt hoidettu. Täällä on edelleen aivan järjetön kaos. Täällä on pahvilaatikoita käymättä läpi. Täällä on yhdessä kunnon valaistusta vielä. Mutta kaikki oleellinen alkaa nyt olla paikallaan, ne on kaapeissa. Ja pikkuhiljaa tästä niinku muovautumassa nyt mun uusi oma koti, mistä mä oon ihan järjettömän innoissani, koska nyt mä oon vihdoin viimein pitkän tauon jälkeen siellä, missä mä oon aina halunnut olla. 8-vuotiaana mä muutin täältä pois, siitä asti mä oon tänne halunnut. Ja nyt 13 vuoden tauon jälkeen täällä ollaan niin kuin täällä, missä tapahtuu kaikki se, mikä mun elämässä on tärkeintä. Ja se on siistii. Mä en oikeesti malta odottaa, mitä tää muutos ja tulevaisuus tuo tullessaan, mitä tuleva vuosi tuo tullessaan, ja niin kuin ihan järjettömän makeeta. Jatkossa te seurailette sitten meikäläisen elämää tältä uudesta kodista, ja eikä siinä. Nyt mä voin vihdoin ja viimein sanoa olevani taas helsinkiläinen.